kaiken tietokonepelilogiikan mukaan. Arsenaalin. No niin, ammusvaraston. Toinen on toi avain tietysti. One. Mitähän tän lapselle on tapahtunut? En kyllä tiedä. Semmassa amnesiassa ei päässyt yhtään. Ehkä tää ei ole käynyt täällä. Mutta ei oo aikaisemmissa amnesioissa ei käytetty minkäänlaisia aseita oikeastaan. Ansalta. Aika vahvasti. Ei nyt tietysti. Emme pääse. Täytyy mennä ansasta läpi. Shit! No okei, siinä on muistutus. Mikä salpiataria? Mitään ainakaan nättiäkö tapahtunut. Mitä? Häkkiä ei saa avata ilman upseerin lupaa. Siinä on kaappi ilmeisesti auki. Careful. Careful, this is rigged. Some sort of trap. Maybe this isn't such a great idea. Hyvä pointti. Voimanainen.
Okei, niin tää tulee tähän näin. Eli tonne pääsee, mutta täytyy periaatteessa vähän ruveta askartelemaan. Marokon upeutta. Oho, onnistu. Mistä nää kaikki tykkää jostain syystä. Ja näitä aika usein, niin ketään ei osaa auttaa. Ja se pelkää kuolleita kans jostain syystä. Mut nyt mä en... Mä en pysty hyppimään taaksepäin, kun se romahti toi. Eli mun täytyy... No. No, toi ei ainakaan ole räjähtänyt ihan heti. Onko mulla avain? Ei mulla enää ole avainta tähän näin. Missäs tässä on avain? On tää nyt kaveri jotenkin tänne saatu. Eli... Joo, mielenterveysongelmia hoidetaan opiumilla. No. Okei, se piti räjäyttää. No, you can't keep doing this.
No ei varmaan. Varmasti joo tosiaan. Eikä se syntymättömän lapsen kannalta. Sihan parempi, ettei tää puksauttele niin hirveesti räjähteitä. Tuossa ei hirveesti ollut tätä vaihtoehtoja. No mites se nyt menikään taas? Noniin, siinä. Millet charcoal, salpietari ja sulfur powder. Salpiatariopia pitäisi löytää. Quartermaster Stores. Hetkinen, Quartermaster Stores, oliko se siellä toisessa? toisessa rakennuksessa. Toivottavasti ei sentään. Niin, tuohon voi... Niin. Siitä saatiin. Täytyy mennä sinne paikkaan, missä on kouleja. Kivaa. Joo. Siinähän oli se lista tosiaan, että missä niitä. Ja että täytyy mennä koulien keskelle uudestaan. Voi kiva. Hieno homma. Tää ei välttämättä niinku pääty hyvin. Mä en kyllä nähnyt siellä mitään mielenkiintoista. Tää sitten vaan se questi ei ollut aktiivinen, niin ei sitten tullut niinku... Se oli vaan... Oli vain hirttäytynyt tyyppi. Siinä.
opetus kaikkiin peleihin. Kaikki irti lähtevä pitää ottaa mukaan. Toi hangaroundi on kyllä vähän niinku ikävä tossa. Skaat. Juostaa ulos. Siinä on vaan tyynesti niinku... Tyynesti se kouli tota noin niin... It was a dream. Just a dream. Niin on hauska, että ne on tehnyt tähän peliin tosiaan monia kohtauksia, missä voi pelottaa itse itsensä. Vaikka niin kuin ei ole kovin lineaarinen, niin sitten siltikin. Niin. Jaha. Korppikotka. Noin. Se oli yllättävänkin tota noin niinku... Kiitoksia. So far, I still have all my fingers. Joo, se on kyllä. Head up and try it out, I guess. Ilmeisesti kaikki ranskalaiset naiset osaa tehdä tykinlaukauksia. Koska miksi ei? Who's that little one? Kitty cat. Aika tiukka nainen kyllä. Joo. Sitten on kyllä sanottu, että mikä tän koulutus on, että... Vaikka... Ensimmäisen maailmansodan aikana ihan hyvin voi olla itse asiassa niin kuin... Okei. Okay. Tää on muuten aika... Aika nyt tota noin niin tarkkaa. Niin mikä voi mennä mikä. Okei.
tää on kyllä, tää on saanut osumaan todella paljon tän pelin aikana. Se mikä voi mennä vikaan kaikki. Alice? Little one? Kai tää saattoi vähän yliladata sitä panosta, niin... God, little one! Tästä tää on tosi epästabiililla. Ouch. I felt them break, but... They're not broken now. What the hell? Are you alright? I don't know how to tell. Shit! Olikohan tässä panssarivaunussa lattialuukkua? I need to get out of here. Okei, se on tullut aika hyvin alas. Tyhjensin tämän paikan. Tuosta periaatteessa voisi tuota synkkää käytävää pitkin päästä jonnekin. Haluaa lähteä kammottavaan tunnelien pitkin samoilemaan. Mikä voisi mennä vikaan? Okei. Okay. Niitä koulejahan saattaa tietysti täälläkin olla, että... What? Hello. Hello, my little one. I hope you're not hurt. Don't you worry. We'll get you home. Ah, okei, okay, kun pavo potkii, niin voi tunnustella sitä ja pelkoa vähentää. Joo, mikä ettei.
melkoiset tota noin niin kaivannot. Shit. Stay calm. Stay calm. Takapuoli meni siellä. Mikähän se sininen valo oli? En kyllä osaa sanoa. Tässä on niinku vähän Lovecraftimäisiä viitteitä, että tietysti niinku Saharassa niin on kadonneita sivilisaatioita ilmeisesti. Tää yli kuluu aika äkkiä tässä näin. No. Mulla on 10 tulitikkua. Tässä en tota valoa nähnyt nyt, mutta en tiedä onko tää nyt hirveen hyvä piilopaikka, mutta jaha. Taisi mennä jonnekin. Sitten vaan meno. Melkoinen katakombisysteemi täällä näin. Jaha, lisää putsleja. Thank you.
kunnon nosturi. Otan ton yhden tikun tosta. Ja. Just ja just pääsin. Että vihreä, koska siis se on, tämä on tietokonepeli. No. Tää taas loppua sitten. Niin, toi pitäisi nostaa. Nostaa varmaan tuohon noin, niin pääsee. Okei, valo kun valo. Okei, puolet. Iso fläski täyttää puolet tästä tää. Niinpä tietysti. Joo, tämmönen ongelmanratkaisu tällä kertaa. Eli. Niin, tää täytyy... Tuli ihan oikealla kohdalla. Sitten mun vaan piti vetää sisään, niin tän saa nostettua. About us go. Että mulla on niinku kiire sitten. Thank you.
No niin, okei. Mä nostan sen, ja mä pistän sitten ton alustan tuohon alle. Jonkin aikaa. Noin. Noin. Noni. Näkkileipä. Tämmöstä kevyttä ongelman ratkaisua. Tää on. Eli tota noin menemme yläkautta tonne noin reijälle. Joo, en tiedä mikä toi on, mistä se näkee tommosia pelon välähdyksiä. Se oli aika lähellä kyllä. The darkness. It feels like I'm losing control. No joo, saattaa se vähän tosiaan korveta, että jos tosiaan niinku meinas äsken kuolla. Tämän koko pelin ajan eskaloitunut pahemmaksi ja pahemmaksi tää tilanne, ja muinainen raunio vie kaiken lisäksi. Joo, kyllä. Kakkaa vaan täynnä nää kaikki paikat. No okei, ne on. Ne on tota noin niinku. Mikä niitä sanottiin, missä säilytetään niinku noita. Passiivi. Ja nyt meni hermot kaiken lisäksi. Pitäis juosta karkuun. Niin. Okei, onnistu. Jo tästä kyllä tietää, onko itse mukannut vai kuuluuko juoneen osa näistä. Tässä on tää portaikko. Onko niitä lisää?
kaiken lisäksi vielä. Koulit asuu täällä selkeästi. Yksi on niinku vasemmalla puolella. Ei muuta kuin täytyy mennä vaan ihan täydellisen hiljaa. On vähän liian vähällä nyt. Tömpsyttelee siellä. Tästä varmaan pääsee itse asiassa ulos. Kai. Hyvällä sekällä. Näyttää siltä. Joo. Sinne vaan uimaan sitten.